Kehittämistyössä motivoi se ne upeat kokemukset opiskelijoiden kanssa, kun tuntuu, että ne metrin kasvaa tuolla työpaikoilla. Opiskelijoiden kannalta parasta tässä on se, että he, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että kasvaavat metrin, mutta että niin kuin näkee sen, että he ovat osana sitä työyhteisöä ja ottavat vastuuta siitä omasta oppimisestaan siellä työpaikalla ihan eri tavalla, mitä moni koulussa ottaa. No, on tärkeää, että koulu tuntee yritysten toimintatavat ja toisaalta taas, että yritys tuntee koulun toimintatavat. Hyvä opettaja tuntee opiskelijansa, hyvä opettaja tuntee yrityskentän ja osaa löytää opiskelijalle oikeanlaisen yrityksen työpaikaksi. Meillä täällä Varkaudessa talotekniikan opettajat Petteri ja Jouni ovat onnistuneet tässä todella hyvin. Thank you.